Puhemies, ydinvoima on päästötön energiamuoto. Huolta aiheuttaa kuitenkin se, että vain kahdessa maassa ydinjätteen loppusijoitus on ratkaistu, Suomessa ja Ruotsissa. Riskeistä huolimatta ydinvoima siis on, aivan kuten komissio sanoo, energiasiirtymässä tärkeä vaihtoehto ja ansaitsee positiivisen kohtelun taksonomiassa. Komissio esittää kuitenkin samassa säädöksessä positiivista kohtelua myös fossiiliselle kaasulle. Komission kanta on, jos haluat saada ydinvoiman, sinun on hyväksyttävä myös fossiilinen kaasu. Ja päinvastoin poliittista kaupankäyntiä pahimmillaan sanoisin tähän. Sitä vaikeampaa on ymmärtää komission kanta, kun muistetaan, että muutama kuukausi sitten EU päätyi asettamaan puuraaka-aineelle taksonomian säädöksissä monia tiukkoja ehtoja. Jos fossiilinen kaasu saa nyt taksonomiastatuksen, on erityisen tärkeää, että jatkossa kaikki uusiutuviksi raaka-aineiksi katsottava saa vähintäänkin samaan kohtelun. Kiitoksia.